Rovaniemen palloseuran päävalmentaja Toni Koskela. Hyvää päivää. Päivää päivää. Nyt ensimmäinen tutustumisviikko joukkueen kanssa takana. Minkälainen saldo tästä periodista? Joo, 6 päivää me tuossa tehtiin töitä, vähän testattiin ja vähän raapastiin pintaa noin futisharjoittelun osalta. Ja ennen kaikkea semmoinen, että pelaajat näki mut ja meidät valmennustiimiin ja me nähtiin pelaajat ja isoja, semmoisia isoja periaatteita heti vähän käymään läpi ihan niin kuin sanottu vähän niin kuin pintaraapasulla ja tärkeintä oli tosissaan, että me nähdään pelaajat kuitenkin tässä ja sitten testien kautta niin vähän informaatio siihen, kun me vaan tässä viikko ollaan kimpassa, niin sitten saadaan sitten Alamäen Jari saa sitten tehtyä ohjelmat omatoimiselle tuohon 3-4 viikkoa, mitä me ehditään sitten niin tekee omatoimista ennen kuin tammikuussa palataan, niin olla tavallaan valmiita, mahdollisimman valmiita aloittaa harjoittelu sitten, kun 8. päivä jatkuu. Ja nyt olet viikon verran päässyt tutustumaan Rovaniemen olosuhteisiin vähän lähempää. Tietenkin kaikki täällä napapirillä olevat tiedetään, että tämä meidän Ounasali on tämmöinen postimerkin kokoinen, mutta minkälaiset työskentelyolosuhteet noin muuten? Joo, tämähän on ehdottomasti vähän liian pieni näin niin kuin ihan aikuisten jalkapalloon, mutta kyllähän tässä tietyin kompromisseen harjoitukset on järjestetty, kuitenkin ymmärretään se, että meidän on pakko käydä myös täysmittaisella kentällä harjoittelemassa ja pelaamassa tässä talven aikana, mutta muutenhan tässä on niin kuin paljon potentiaalia mahdollisuuksia tuon vieressä oleva Santasportin kautta ja siellä on kuitenkin viimeisen päälle oheistoimintaa varten viimeisen päälle olosuhteet ja niin poispäin, että siitä paljon palaverattu tällä viikolla muun muassa siitä, että miten me saadaan pikkasen pelaajien olosuhteita noin niin kuin pukukoppien ja tuommoisten suhteen vähän paremmaksi ja sitä kautta vähän niin kuin vähän enemmän parannettua pelaajan arkea, niin silloin sitten varmasti myös isoja vaikutuksia siihen miten mielellään pelaajat tulee aamulla paikalle ja sitä kautta se aika varmasti vaikuttaa siihen, miten paljon sitten rupeaa tulee omatoimista oheistoimintaa sen lisäksi, mitä me totta kai toteutetaan tuossa heille. Ja se yleensä vaikuttaa aika hyvin myös siihen, että miten pelaajat menee eteenpäin. Mutta nyt on tämä jakso meidän osalta täynnä, niin mikä on nyt valmentajien ja pelaajien ohjelma ennen loppuun, josta onko se nyt pelkkää lomaa ja kinkun syntiä? Eikö, pelaajat saa tosissaan sen omatoimisen jutun, mitä fyysisiä juttuja pitää tehdä tässä. Ja sitten osa varmasti harjoittelee tässä reservijoukkueen mukana ja osa harjoittelee ulkopaikkakuntalaiset jonkun joukkueen mukana siellä kotipaikkakunnallaan. Ja valmentajalla totta kai jatkuu suunnittelutyö ja valmistellaan sitä, että tammikuussa kaikki alkaa, niin kaikki on valmiina niin sanotusti. Ja tietenkin joukkueen rakentaminen tässä koko ajan käynnissä. Yritetään löytää meille oikeat pelaajat oikeille pelipaikoille ja siinä se niin kuin, kyllä siihen aikansa menee. Kyllä, hyvä. Kiitoksia Toni. Kiitos. Ja siitä, jos teko seuraavan kerran nähdään, niin se on 3 viikkoa ja kausi alkaa. Kuta kuinkin näin. Kyllä, hyvä. Kiitos. Kiitti.